Ja näin lähtö valmiina ja sieltä sitten kilpailujohtaja 5 sekunnin taulun antaa ja ensimmäinen valo, toinen, kolmas, neljäs, viides. Nyt lähtö ja minkälainen lähtö siitä? Kyllä siitä Holappa nyt sitten saa jo heti hyvän lähdön tuohon. Mutta Siekkinen sen sitten vielä lopulta tuonne ykköskurviin. Ja ehjänä päästään tuo ensimmäinen mutka tuolta. Sitten katsotaan kuinka moni tuolla käy hiekalla. Ei kukaan käy hiekalla. Siinä ollaan sitten, ajellaan nätisti tuo toinenkin kurvi. Jatketaan tuonne nopeaan oikeaan. Ja kyllä siellä Haavisto on nyt sitten Holapan kintereillä tuossa. Mennäänkö jarrussa jo sitten rinnalle? Kyllä sieltä ulkoa yritetään. Ajatetaanko Holappa nyt ulos tuolta ja nyt sisään tuolta sitten koitetaan siitä. Kikka kakkosella ei riitä. Kyllä nyt ollaan rinnalla vielä tuolla. Mutta sitten Holappa pääsee tuohon Lemminkäiselle tuloon sitten hyvin omaan ajolinjaan. Ja nyt siinä sitten taas jälleen Haavisto työntää nokaan tuohon sisään. Pääseekö sitten Holappa kuittaamaan toiselta puolelta? Tuossa on sitten hieman tilaa tuonne uudelle mentäessä. Ei riitä siinä vauhti sitten enää. Ja Siekkinen sitten tulee nyt, toinen kierros täyttyy. Katsotaan, mennäänkö jo alle 2.20 sitten. Onko siellä sen verran kuiva tuo asfaltti, että päästään alle 2.20. Siinä on nyt tiukkaa, sitten mennään tuonne mutkaan tuohon tulla lähtösuoralle. Ja siinä päästiin sitten sisäkautta tuikkaamaan ohi. Ja oliko se, se oli Gröntaali, kun meni siinä sisäkautta ohi, mutta siinä on sitten Isokangas. Nyt menee sitten Gröntaalista tuossa sisäkautta ohi ykköskurviin. Ja se oli tuo, olikohan se tuo Kivimäki sitten siinä ohitettiin sisäkurvissa tuossa lähtösuoralle tultaessa. Kaksi 2.41 tuo Juho Siekkisen nopea kierros sitten. Ei vielä päästy alle 2.20, mutta varmaan vielä kilpailun aikana siihen päästään. Jälleen siinä tullaan tuohon Lemminkäiselle ja siinä on sitten, tullaan kahta rinnan tuo Lemminkäisen suoralle. Onko siinä sitten, oliko siinä Gröntaalia ja sitten siinä on numero 16 varmaan on sitten tuo Kivimäki vai punainen auto. Siinä on kyllä tiukkaa vääntöä. Nyt mennään peräisin tuolla. Ja Gröntaalihan tosiaan meni tuosta Kivimäestä ohi tuossa lähtösuoralla äsken ja nyt sitten on kääntynyt tuo systeemi toisinpäin. Siellä on nyt Kivimäki sitten Gröntaalin edellä ja siellä Kivimäki sitten käy hieman radan ulkopuolelta hakemassa vauhtia ja siitähän sitten Gröntaali sen kuittaa heti. Näin Kivimäki putoaa sitten sijoituksen heti tuossa, pieni ohjausvirhe tuli ja sitten siinä hieman varmaan sekoaa tuo ajorytmi ja näin siinä Gröntaali sitten meni ohi jälleen. Ja sieltä tullaan nyt jälleen tuo pitkää suoraa tuolta. Katsotaan, Kivimäki siinä syöksyy tuonne Gröntaalin ohi ja näin sisältä kuittaa sitten Gröntaalin tuolla pitkällä suoralla.
Ja katsotaan nyt sieltä sitten veliin lähtee saalistamaan Isokangasta ja katsotaan kuka siinä sitten jarruttaa. Nyt mennään tuota nopeaa tulla tänne stadionille päin. Ja katsotaan, veliini on rinnalla siinä, kumpi jarruttaa ensin. Kyllä veliini siihen sisälle pääsee näin. Ja yrittääkö Isokangas heti iskeä sieltä sisältä? Ei. Ja näin Jake veliin siinä sitten Isokankaan ohi ja nostaa sitten sijoitusta jälleen. Ja ollaan sitten kuudentena kilpailussa. Ja taas jälleen nyt siellä sitten Isokangas yrittää veliinistä ohi. Ja sisälle päästään tuohon Lemminkäiseen ja näin. Mika Isokangas siitä sitten jälleen pääsee. Mutta siellä sitten veliini vetää kyllä. Nyt mennään rintarinnan tuolla isossa sikaanissa. Pysyykö siellä auto sitten? Kyllä sieltä rintarinnan mentiin ja veliini kyllä kuittasi siinä. Eli tuossa oli nyt sitten ensi kertaa tämän päivän aikana. Pystyttiin olemaan tuossa rinnalla tuo iso sikaani ja autot vielä ehjänä jopa mutkista läpi. Ja Jake veliin pitää tuo paikkansa sitten kuudentena. Mutta ei kyllä Isokangas tule antamaan helpolla tuota siimaa tuossa, se on aivan varma. Ja näin. Sieltä sitten Siekkinen maalilipulle näin. Voittajana ensimmäinen BMW Extreme lähtö, voitto. Ja 5 sekunnin taulu. Yksi valo, toinen, kolmas, neljäs, viides. Sammuu ja siinä vähän nyt sitten, oliko tuo Petri Haavisto, kun vähän yski ja jäi nyt sitten tuosta joukosta aika lailla sitten lähtöpaikaltaan tuonne taaemmas. Siekkinen kärkeen sinne ja sitten siinä on Haavisto, Kari Haavisto ja oliko siinä sitten Riku Salmenautio. Mennäänkö sinne nyt sitten kahta rinnan tuonne? Ja Haavisto pääsee tuohon sisäpuolelle. Palmasi jarruun. Kyllä siitä varmaan otetaan nyt sitten sisäkurvi aivan täysin. Ja tuolta ulos sitten päästään kurvista. Näin siellä sitten, onko Siekkinen ykkösenä, Haavisto kakkosena ja katsotaan onko siinä sitten. Ja siinä on Grötaali ja nyt on kuulemma sitten siellä Markus on kuskina tällä kertaa. Siellä on Haavistoa, hieman juhastetaan tuolla, lähdetään tulemaan tänne päin ja tuossa on sitten tuo jarrupaikka. Siinä on tänään nähty aika monta tuollaista lähestymistilannetta, että siinä saadaan sitten jarrulla kyllä jarrupaikkaa haettaessa, niin on saatu sitten aikamoisia eroja kurottua kiinnikin. Siinä on Kari Haavisto varmaan sitten katsonut, nyt että tullaan takaa niin kovaa, että nyt on pakko mennä sitten kovempaa tässä kakkospaikalla. Ja ollaan sitten saatu Siekkistä jo kiinni jonkun verran. Sinne mennään kahta rinnan nyt tuohon sikaaniin, loiviin sikaaneihin tuonne. Kyllä sinne näköjään mahdutaan, ei siinä mitään. Ja siinä kun pääsee tuohon rinnalla sisään, niin mitenkäs siellä sitten kävi.
Tuolla tullaan kolmea rinnan sitten melkein. Ei, kahta rinnan tullaan sieltä. Haavisto on menossa Siekkisestä ohi ja katsotaan sitten, miten siinä tuo ajatus menee. Kyllä siinä Haavisto pysyy sisällä. Meneekö samalla ovenavauksella siinä sitten tuosta? Meni siitä Gröntaali ohi ja näin sitten Siekkisen sijoitus sitten putoaa tuonne kolmanneksi. Ei siellä paljon jarrua painella enää tuossa, kyllä se on opittu nyt ajamaan tuo pikkasen, siinä tuikataan ehkä tuossa mutkassa, mutta aika vähän osaa ajaa jopa ilman jarrua sitten tuon mutkan, kun mennään tuonne tuon viimeisen sikaanin vasuurin, kun mennään sitten tuonne takalenkille, niin siinä kun katselette, niin näkee, kenellä sitten pää kestää ja mennään ilman jarrun painamista sinne. Kärkipari tulee sitten tuolla tuonne nopean suoran jarruun tuolla uudella puolella. Siellä sitten kääntyy Haavisto ensin ja Siekkinen perään siihen. Ja aika on nyt sitten täyttynyt ja seuraavaksi sitten tuolle kärkikaksikolle näytetään sitä yhden kierroksen taulua. Ja kyllä siellä vielä Siekkisellä on yritys päällä. Ja meneekö siinä nyt sitten Haavisto? Kyllä nyt sitten niin lähellä mennään siihen Velinin tuonne ykköskurviin. Sitten mennään tuonne kakkoskurviin. Siellä on Haavisto aivan luukussa sitten jo kiinni. Ja koitetaan sitten molemmin puoli tuosta ensin ulkokautta sitten vähän sisään vauhtia siitä. Ja sitten taitetaan tuonne nopeaan oikeaan, mennään tuonne Palmasiin päin ja sitten kummalla siellä sitten luonto loppu. Kyllä sinne sitten taitaa nyt, tekikö Velini siinä sitten kumminkin temput siinä. Ja jarrutti, pisti sitten Haavisto jarruttamaan pitkäksi. Nyt tullaan kahta rinnan tuohon Lemmikäisen suoralle. Ja kyllä siellä nyt sitten Haavisto Petri on mennyt sitten Velinistä ohi. Ja se on viimeinen kierros, hei. Sieltä tullaan kohta sitten maaliin. Ja kyllä siellä Haavisto vielä on ykkösenä. Ja Siekkinen kakkosena. Tullaan tuohon hevosen kenkään. Käännetään hieman tuonne Saaraan päin. Sen jälkeen sitten takaisin tänne vanhalle radalle. Ja Haavisto ainakin näillä näkymin sitten näyttäisi pitävän tuon oman sijoituksen. Yrittääkö siinä vielä sitten Siekkinen jotain uhkarohkeata? Ei. Ja näin, neljäs valo, viides valo. Ja näin, päästään liikenteeseen. Ja menikö sinne sitten Petri Haavisto kärkeen nyt heti?
Sieltä käännetään Palmasista sitten takaisinpäin tänne tornille. Ja sieltä tullaan tuohon Lemmikäisen suoralle. Ja tullaanko siellä pikkasen jo tuohon sisään. Haavisto yrittää mennä sitten Gröntaalista ohi. Ja sinne hiekoille, olikohan tuo sitten Kai Nurminen numero 19, en ole ihan varma, mutta villi veikkaus tuosta äkkiseltä. Täältä ei kyllä sitten enää näe ilman kaukoputkea tai jotain muuta laitetta. Sitten alkaa sen verran hämärtää, että nuo numerotkaan ei sitten näy kunnolla, mutta siltä näytti. Ja Haavisto on kyllä ottanut sitten Petri tuohon aikamoisen kaulan. Ja siellä on Gröntaali kakkosena ja Haavisto Kari siellä sitten kolmantena. Ja rinnalla on siellä sitten joku jo työntämässä ohi kovaa vauhtia. Onko se Salmen autio? Kyllä, siellä ollaan. Ja sitten onko sieltä tulossa sitten Sormunen? Ja Siekkinen siinä olikin sitten. Siekkinenhän se oli, joka sitä Haavistoa siinä ja sieltä tullaan taas tuo pitkä. Ja tullaan vielä rinnalle, käykö niin, että sieltä tulee Siekkinen. Ja tuliko Haavistokin vielä sitten Gröntaalin ohi? Kyllä, siinä sitten Gröntaal jätetään nyt sitten neljänneksi. Ja tuohon tullaan tuohon lähtösuoraan kurviin sisälle. Sitten tungetaan sinne kovaa vauhtia. Se taisi olla Salmen autio, kun työnti sinne nokkansa. Ja nyt on sitten tiukkaa, mennään. Siellä menee kahta rinnan. Ja nyt jotain siellä sitten tapahtuu tuohon. Kenenköhän auto tuo oli, sitten hidastuu aivan älyttömästi tuo vauhti siellä. Oliko se tosiaankin sitten, oliko se Salmen Aution auto sitten? Hidastuu ja pysähtyy sitten tuonne keskelle kakkospisteelle tuonne mutkaan. Hieman mutkan jätössä siellä on auto. Ja keltaiset siellä sitten näyttäisi olevan kakkospisteellä ja vihreätä sitten jo kolmosella. Ja kyllä se sitten Salmen autio oli, joka sinne jäi tuonne kakkoskurviin. Ja siellä pyöritään sitten. Kuka siinä oli? Siinä oli tuo. Koskinen vai oliko Sundström tuolla keltamusta auto ensin, mikä pyöri siellä. Ja sitten siellä oli myös, taisi Koskinen olla myös samassa. Ja Sundström näyttäisi sieltä sitten keskeyttävän, ajaa sivuun autonsa. Ja näin sitten safety car tuleekin jo radalle. Ja siellä sitten siivotaan hieman rataa, siellä pikkasen pyörähdettiin tuolta tuohon Lemmikäisen suoralle tultaessa, niin siinä pyörittiin hieman ja lähti nuo vielä nuo metrimäärä markkerikin taisi lähteä siitä taivaan tuuliin, niin safety autosta sammutettiin nuo vilkkuvalot ja sitten jatketaan hetken päästä tuosta sitten kilpailua. Petri Haavisto siellä sitten kärjessä, Juho Siekkinen kakkosena, Kari Haavisto kolmantena, Antti Sormunen
neljäntenä, viidentenä Aleksi Kivimäki, kuudentena Jake Velin, seitsemäntenä Timo Gröntal, kahdeksantena Lauri Makkonen, yhdeksäs Mikko Toivonen, kymmenes Emma Mäkinen, 11 Petri Seppälä, 12 Markus Ylikorppi, 13 Kai Nurminen, 14 Janina Maldonado ja 15 Jorma Antikainen. Ja sitten nuo muutamatkin sitten jo poistuneet radalta. Eli se yksi auto siellä taisi olla sitten Jani Koskinen, kun meni tuonne pysäköintivarikolle takaisin. Ja Tomi Sundströmin auto sitten onkin tuossa välitiellä näköjään. Ja Salmen autio juurikin hinattiin tuonne pysäköintivarikolle. Ja siellä sitten jo pyöräytetään taas tuohon lähtö suoralle tulossa. Näin. Ja oliko niin, että siellä sitten Kai Nurminen paranteli sijoitustaan tuossa Lemminkäisen mutkassa. Ja nyt alkaa sitten olemaan kohta sitten näin, sieltä tulee kyllä jonossa, tullaan sitten tuohon pitille. Näin, sieltä tulee kolmas, neljäs. Näin, ja kävikö siellä sitten tosiaan kaksi autoa on tuolla vielä, lähti kiertämään sitten rataa. Siinä kyllä kävi nyt kylmät sitten tuolle tiimille. Ja nämä varmaan sitten ajavat jonkun muun säännön mukaan. Ja siitä sitten lähtee jengi eteenpäin sitten jälleen tuon 70 sekunnin stopin jälkeen. Ja siinä menee sitten kilpailujohto tällä hetkellä tuosta Lemminkäistä, lähti juuri tuonne uudelle radalle nyt, ja siinä perässä Haavisto, Kari ja johdossa siis tosiaan Juho Siekkinen. Ja Siekkinenhän sitten on varmistanut tuon Rata SM:n kultamitali tästä sarjasta. Pisteet riitti ihan komeasti näköjään, katseli tuossa vähän ja ynnäilin, että onko mitään chanssia oikeastaan, että siitä käy hullusti, ja ei tuossa nyt mitään sellaista ole mahdollista käydä. Elikkä Siekkinen kyllä on eittämättä tuo BMW Extreme-sarjan voittaja tänä vuonna. Siellä Gröntaali sitten yrittää puristaa ja on kyllä puristanut, menee siinä ohitse varmaan aivan näillä näppylöillä Kai Nurmisesta. Tuossa mennään ja onnistuko sitten Gröntaalin ohitus? Kyllä, siinä mentiin Lemminkäisen mutkassa sitten ohi ja nyt jatketaan tuonne noihin loikusikaaneihin ja tuonne takalenkille sitten Saharan taakse. Mennään tuonne pitkiin sikaneihin ja jatketaan tuonne takalenkille. Mennäänkö siellä jo sitten ohi Velinistä? Ei näyttäisi ainakaan. Nyt rupeaa häviämään tuonne metsän siimekseen ja nuo autot on sen verran pimeää jo tuo keli, mutta kyllä sieltä nyt siellä lähdetään ohi, ollaan rinnalla. Ja kyllä sieltä Gröntaali nyt sitten tulee Velinistä ohi. Näin Siekkinen siitä. Kaksi.
mikäs aika, 2.13, se 4.65, ei siinä sitten kyllä Siekkinen säästele. Oliko tällä hetkellä sitten kilpailu nopein kierroskin? Kyllä, kyllä siinä Siekkinen sellaisen tekaisee sitten tuohon loppuvaiheeseen. 4 minuuttia hieman vajaa ajoaikaa jäljellä. Ja lähteekö sieltä sitten Makkonen koittamaan? Kyllä, tultiin rinnalle. Näin, mennäänkö ohi? Kyllä, siinä niin käy, että taitaa siitä Makkonen nyt sitten tulla Sormunen olappa parin ohi. Ja aika on näin sitten nollassa. Ja sieltä sitten tulee Siekkinen ja hänelle näytetään sitten yhtä kierrosta näin. Taitetaan sieltä sitten tuonne vanhalle radalle näin. Tullaan tuttua ja turvallista rataa siitä tuo loppupätkä. Käännetään tuohon maalisuoralle ja näin sieltä sitten Suomen mestari BMW Extreme Race Juho Siekkinen